Nyt on oikealle. Nyt kääntyy oikealle hienosti. Suurentamaan nyt riittävästi siinä. Tästä tulee täydellinen rarivideo. Tulee vai? Kyllä. Siis oikeasti, näkyykö se niin hyvin siinä? Tu kattoo. Onko se päähän värinen? Onko se paljon lautumia päässä? Eikö se ole, näyttää helvetissä siltä? Kyllä. Niin, no kyllä mä katsoin oikeeta, joo. Mä katsoin oikeeta, kyllä. Sitten täytyy katsoa jollain putkankin kanssa. Siinä on se, mä näet sen. Mikä tulee sieltä? Voi, pitäis. Se on siinä edessä. Mä laitan päihdyksiä kuitenkin. Ketä osaa mennä sen majan perässä? Kattokaa tarkkaan, missä kohtaa toi arvioidaan paikka ja mennään tonne lähemmäs rantaa. Joo. Menikö se oikealle laitoon oikealle puolelle nyt? Se ui oikealle, sen takana on nyt vanha arkari samassa linjassa nyt. Jussi, annatko karttaa? Yksi KV löyhytteli siihen edessä. Vanha merilokki ui nyt eteen. Kattokaa mikä ero selän sävyssä. Sanimies, lähetä etsiä tätä paikkaa. Löyhytteli merilokki. Nyt kääntää itsensä. Nyt näkyy. Näet sanu. Joo. Pane päivitys. Pane päivitys. Se näkyy koko ajan. Katso tähän putkin, katso saatan ihan keskellä kuvaa. Se tulee heille kalasta ja tulee tuolla veneellä. Nyt nopeasti. Se tulee. Ei se mitään. Näetkö ne kaksi vihreitä lippua? Ui oikealle. Nyt just, toinen. Nimenomaan. Toinen vasemmalle lipuista. Ja nyt nuorta vasten. Joo, kyllä. Joo. Veneen takana. Ei välittänyt veneestä. Vene tulee läheltä, ei, joo. Se on japanilainen vene. Kato paljon, jos on valkoista siinä. Tietenä kärjissä. Panka viestiä. Mä löysin! Hyvä Sami! Hyvä Sami! Samille onneksi olkoon. Otetaan nyt vielä. Niitä erottuu selvästi ja näkyy tumma naamasena ja tuonne, niin tuo merilokki on harmaan selkäisempi. Eikö se kahdesta viidestä lipusta edelleen vai onko se riittävästi lautuma siinä rinnassa? En mä tiedä. Tuon pää vasemmalla. Joo. Ei välttämättä ole vaikea sanoa. Hei, lähtisikö joku, jos me lähdetään videokameran kanssa nyt sinne, niin yhdessä samaa matkaa. Joku katsois karttaa ja... Mäkin voi lähteä. Mut jotkut pitää voisi jäädä tähän hoitaa pinnoin noille tyypeille. Mä en pitämästä, menkää sinne kartta, onko se se? Siis se on kuitenkin heikompaa se motler, kun oli se pään nokan etuosan tumma. Tuolla näkyy nokan etuosan tumma tummana, että et kyllä tota... Miten se karttapuoli? Löydetäänkö me tonne? Mulla on päin, niin katsotaan tarkkaan toi paikka.